Mennään katsoa, meillä on täällä lähetys menossa, niin tota, ketäs täältä löytyy? Kato, moro! Moro, moro, kato! Mitäs teidän rauha? Mitäs suklaata tässä täällä vaan niinku ryystetään menee meille rehelliselle ryhmälle. No niin. Miltä se nyt tuntuu? No ihan hyvälle olla taas mukava sun luona täällä vieraana ja ihan mielenkiintoisia kansan ajatuksia tulee tuolla ja keskusteluja, että... Katohan, tuolla on ihan samannäköinen kuva tuolla 395, mutta se ei nyt päässyt läpi valitettavasti. Joo, ei aina voi epäonnistua, että mehän voidaan kokeilla sitten uudemman kerran sitten. Me jatketaan kohta lähetystä varmaankin. Kiitos, näin tehdään. Näin. Kissa on ottanut itselleen nyt tällaisen kuningaspaikan. Sitten katsotaan täällä, kuulkaas, tällaista juttua. Mun mielestä nämä jutut on vähän tällaisia, että ei tuu mistään mitään, kun ei 40 saa enää edes vastinetta rahalle. 40 alle puoli vuotta, 5 kuukautta, niin tällaiseksi on mennyt tämä kapitalistinen markkinatalous. Moi, kuolis prinsessa. On kyllä niin nätti. Moi, kuolis prinsessa, että ostasin tollasen. Nyt mä lähdin tänne Tokmannille. Täältä kuulemma viisas raha ostaa. Mulla on kengät niin rikki, että mä joudun kävelemään Tokmannilla ihan sukkasilteen. Sukkakin on rikki. Ja nyt päästiin tänne kenkäosastolle. Nyt tutkitaan kenkiä. Löytyisikö täältä kenkiä? Onko tässä kenkä? Onko tämä 30 tämmönen kenkä maksaa? Mahtuuko tämmönen kenkä? Mikä tän kenkän numero on? Tässä ei lue 43. Hei, eihän 43 mahu mihinkään. No sit sellainenkin ongelma, että täältä ei löydy 47 eikä 48. Nää on täältä ostettu, mut kun nää on tosissaan tällaiset. Nää kengäthän kestää täällä Tokmannilla sen 4 kuukautta. Sit pitää aina ostaa uusi. Tää on se markkinatalous, mikä tän homman hoitaa. Löyty tällaiset kengät. Mä otan nämä ja näillä mä nyt sitten tepastelen sen matkaa, mitä mä tepastelen. Ei nää nyt mitkään sellaiset on, mitä mä nyt etsin, mutta kyllä näille nyt menee. Eipähän ainakaan kastu varmas. Ostetaan tällaisia nyt vaikka 2 kappaletta, niin saadaan mammalle johdot kiinni silleen, että mammaa ei tarvitse häiriintyä siitä, kun johdot roikkuu. Kyllä, se piti nyt paikkansa, että täällä on nyt tää vielä alkoholismiin ihmiset. Siitä lähtee, kuulkaas, nyt mukaan. On pakko ottaa, kun kerran sitä saa. Juustonakseja on täällä, ei, kuulkaas, tarjolla. Missä ne on, lukee juustonaksut. Moi, kuois se prinsessa. Siitä lähtee nyt sitten tällaiset. Tää on muuten vaarallista oikeesti tällaisilla kengillä ajella, kun täällä osuu nää osa kengistä, näistä kengistä, mitkä nyt on mun mielestä just sellaiset, mitä mä en halunnut, niin tässä saattaa osua, kun painat jarrua, niin saattaa osua kaasulle ja kaikkihan sen tietää, mitä siitä seuraa. Se on, kuulkaas, se ajokenkien valinta paljon olennaisempi juttu kuin tällainen M+S-valinta. M+S on semmonen vähän niinku sinne päin. Ei silloin niin väliin, mutta noi ajokengät nytkin painoin kaasua, vaikka piti painaa jarrua. Joo, tää osa ottaa täältä, kun nostaa kytkintä. Mulla saattaa vaikka kaasu jäädä pohjaan. Tää jää niinku kanittamaan, mutta... Mut pääasia, että on tällaiset laadukkaat M+S-renkaat. Nää on paljon paremmat. Nyt on ihmiset sellainen juttu, että toi alakerran tietokone, niin tällainen poveri pitäisi olla. Näitä tarvitsisi näitä povereita olla ihan riittävästi. Tommonen pitäisi jostain löytää. Mistähän mä löytäisin tollasen poveri? Mikäs tää? Tässä on näköjään taas tämmönen vähän jytkympi. Mahtuiskohan tää? Voisko tää olla? Samaa. Tää vois vaikka ollakin. Mikä toi on, 530 wattinen, kun tää on? Mikähän tää nyt oikein on? Total output 530. Mitähän täällä on ollut? En tiedä, tää on taas jotain. Mut mä nyt laitan tämän. Mä käyn laittamassa tämän nyt tulille. Sitten toivon mukaan toi meidän
laitos nyt tekisi sen, että se alkaisi soittamaan jotain teostovapaata ohjelmaa. Yhtään en tiedä, mitä se siellä tekee. Mahtuus nää tänne, ei se kyllä mitään alkanut. Nyt täytyy mennä kohta laittamaan radio kiinni. Toi on jännä ohjelma, nimittäin se soittaa keskimäärin. Mä en osaa sitä käyttää, mä en oikein... Toi tekee kyllä hyvää jälkeen, mutta mä ehkä seuraavaan ulajaksooni en ota tota ohjelmaa käyttöön, koska mä en sitä osaa käyttää. Mulla ei ole mistään, ei saa niinku ohjeita, kirjallisia ohjeita siihen, miten tota käytetään. Mä en pysty siis tekemään mitään. Tää on oikeesti aika huolestuttavaakin silleen, että kun itse ei pysty tekemään, sit Toni sanoi mulle, että on liian hankala käyttää. En tiedä, ehkä, en tiedä, kun nää on vaikein paikan eessä ollaan. No, tossa ohjelmassa, mikä tuon nyt pyörittää tuon Pasiradioon, niin siinä on tota... Siinä on semmosia juttuja, että sinne pystyy tekemään niinku satunnaissoittoja niinku tiettyihin alueisiin. Eli siellä voi niinku tehdä näin, että tossa on kansio, se lisätään tonne tiettyihin paikkoihin. Ja se sitten tota sieltä arpoo. Ja sitten on toisia kansioalueita, mistä taas arvotaan. Mikä takia nämä pitää olla näin älyttömän hyvin nippusiteillä kiinni? Tämähän on ihan älytön ajatus tämäkin taas. Eikö näitä nyt saa käsin mitenkään poikki? No ei, tietenkään. Älytöntä. Missä meillä on, kun ei ole työkaluja nyt taas täällä. Tuossa olisi jakoavain, se ei käy. Saksiahan meillä ei nyt sit missään ole. Millähän mä saisin noin nyt tosta poikki? Kun olisi edes sytkäri, niin mä voisin polttaa sen poikki, mutta ei meillä ole sellaistakaan. Pääseekö tän nyt oikeasti tästä jotenkin pyöräyttää läpi? Ei se tule. Tää on kyllä oikeasti älytöntä, että tällaisia pitää olla. Se lähti sit onneksi tosta tolleen. Toi on aina vähän riski tehdä näin. Onks täällä nyt sitten... Miten päin tää nyt kuuluu tässä olla? Tää... Onks tää nyt sit näin päin? Kuuluuks se olla näin? Tää ei käy kuin yksien päin. Miks tää ei nyt sit meneekö se sinne? Menikö se nyt sit kumminkin? Häh? Meni, mut se oli... Jotenkin löysän oloinen. Sitten tuolta toi prosessorille sähköä. Onks se nyt näin ylöspäin tästä sitten seuraavaksi? Ei meinaa. Sormet mahtuu tällaiset rähmäkäpälät, kun on, niin tää on vähän tällaista. Noin. Ai, sit meidän tarvi keksiä täältä. Täällä oli tota, joku tällainen perinteinen liitin. Tossa olisi näköjään näytön ohjaimillekin sähköä. Laitetaan tällainen perinteinen liitin tohon. Saadaanko me tää käymään tänne jotenkin? No. Menes nyt. Noin. Sitten näille kiintolevyille pitäisi saada vähän tästä sähköä. Kiintolevyille sähköä. Tässä olisi ollut korppua, se tonne ylöskin pitäisi saada sähköä. Mistä mä sitä tonne keksin? Tossa on vielä näköjään, on täällä sentään vielä. Onks tää nyt sitten, kummis päin tää nyt menee näin päin. Tohon sitten tästä. Laitetaan tänne.
valo olisi kiva olla olemassa. Tuonne alas pitäisi saada yksi sähkö kanssa. Nyt pitäisi olla se taskulamppu, kuulkaas kansalaiset tässä. No, mikä rasittaa? Muistatko ennen vanhaa aina sanotte tämän? Halo, onko sulla valo? Ei se ollut mikään ennen vanhaa, se oli 90-luvulla tollanen juttu. Mulla se oli ennen, onhan tästä parikymmentä aikaa. Eikö se ole ennen vanhaa? Ei se ole vielä ennen vanhaa. 30% sun katsojissa ei tässä ollut syntynyt silloin. Se on ennen vanhaa. Mistä mä saan lampu? Mä en näe tänne. Muistat sieltä Austix, tix, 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 tix. Se oli ihan tyhmä. Akia Turo. Musta se oli ihan pimeä. Mä en ymmärrä, mä en muuten kattonut sitä. Ihmiset niinku kehu, et jee, tää on hyvää, mut en mä... Jotenkin mä en niinku... Jotenkin en syttynyt moisiin juttuihin. Nyt alkoi päässä soimaan se... En laulo, mut se, mä tahdon purra sun munkkiin. Niin. Ne ei varmaan tänä päivänä tollanen huumori ei kyllä toimis mitenkä toi. Nykyään toimii vaan putoushuumori. Mä en oo kyllä kun ei siinä oo ees huum, musta se on ihan niinku, se vasta niinku on skeina. Nyt me tehdään. No en mä oikein syttynyt siihenkään. Olis tää asia tuohon joku sellainen. Nyt tehdään testi. Näet möyrimään tänne alas. Vilja, voisit sä sit varoa? Ois kiva, kun ois muuten valo. En mä nää yhtään täällä mitään. Täällä menee kaikki sekasikki. Minun pelottaa, kun tää nyt nousee tähän. Pidäs kiinni. Täällä on kakki. Onko kakki? Onks meidän vaippuja? Mä en taas ottaa vielä hirveen, mutta nyt on alas siitä. Se on se eilinen. Pervekkei. Vausmi vai ottaa ton pyyhkeen tuosta? Ota vaan. Hei, katso taas nyt. Miten täällä nyt sitten... Mennään sopaa. Menee nää. Toi tohon? Mitä nyt sitten? Mitä? Johlat on niin lyhkäiset. Ymmettyskö toi toi? Kyllä oikeesti. Tosi ikävä, kun ei oo tätä. Tilaa tässä liikas. Verkkojohto tuolta jostain pitäis kaivaa. Tonne. Tästä lähti tääkin juttu nyt irti, joten se ei haittaa menoa. Noin. Sitten käännetään tietokone oikein päin. Toivotaan, että tää lähtis päälle. Lähtisiköhän tää päälle? No. Ei lähtenyt päälle. Ei kun lähti. Jatkukaa. Kyllä se oli poveri. Mikä täällä kiukutteli. Se lähti päälle näin. Nyt on taas tietokone kunnossa. Tää on vähän tällainen juttu, että pitäisi olla noita povereita aina.
on tällaiset. Tähän olisi tarkoitus se studio tehdä, mutta en tiedä milloin kerkiä. Se on vähän nyt taas tällaista, mutta tällainen kone on täällä. Se on yhdistettynä soittokoneena ja kyllä tämä mun mielestä ihan riittävän hyvä kone. En mä tiedä, tarviiko sitä nyt niin kauhean paljon parempaa sitten olla. Katsotaan lähteekö täällä. Jaha, täällä on just nää jutut. Startataan normaalisti noin. Eiköhän se siitä sitten lähde taas menee. Kiitos kun katsoit. Nämä on kyllä todella epämukavat. Nämä hiertää niin kuin tästä ja sit kun auto ajaa, niin tossa ottaa sinne ylös. Ja kaikin puolin on huonoja. No niin! Laita! Laita! Ei tuu. Pitää soittaa putkimiehelle, kun ei tuu mitään! No. Nyt tulee! Tuleeko sieltä mitään? Tuo on ihan päällä. Ota tuo räkkikaapin ruuvi tosta talteen. Toi on tärkeä ruuvi, toi pikkuinen ruuvi. Täällä. Täällä! Hyi helvetti. Se on mato. Ei auta, ei tuu paremman taidon. Kato, sieltä prompsahti ensimmäinen kultakala sieltä letkusta. Ai mitä pesuko on nytte? Mie voin pestä sen sit, kato kun mie sit alan tyhjentä. Ja nyt Virjo lähtee vetämään sitä letkua. Kohta sinne laitetaan silakoita ja sillejä, haukia ja lahnoja uimaan, että saadaan sitten ongittua näitä kalasia täältä. Kalasia täältä sitten. Tämä on ihanaa. Otaks toisen, että se ei vuoda mistään. Ei ainakaan toistaiseksi tuu mistä. On meillä tänään uitettua kissaa. Tää. Jätetäänkö tää jätetäänkö tää auki, niin kissa plopsahtaa tänne. Kyllä se muuten oikeesti on. Ei ole ollut kato ammetta eikä mitään. Mulla oli silloin se yksi kissa siellä herralossa. Niin se yhden kerran, se kävi aina ammeessa, kun se oli amme, se oli lämmin. Se hyppäs aina sieltä lattialta kaiteen yli suoraan sinne ammeeseen. Kunnes kerran siellä olikin vettä. Kuului vaan semmonen plopsis, kun kissa oli siellä. Ja sen jälkeen se kissa rupesi tekemään sitä, että se hyppäsi siihen kaiteen päälle, kävi katsomassa, onko siellä vettä, ja sitten vasta hyppäsi sinne. Nyt on auto, ja huomenna on hyökkä, ja maanantaina mennään sitten pitää pestä jotenkin. Ja pesensä. Mutta siellä on turhaa, jos se vuotaa turhaa, että sinne pesemään, niin pesemään sitten, kun mennään. Eihän mitäs toi pumppuhomma saa jostain. Piheraho polkemaan. Ei sieltä on aika vielä tuosta sit mistään. Tää vaan nyt kestää jääsyyden tää homma tässä. Toi on kyllä tosi utelias toi Vilja, se menee joka paikkaan kattelemaan. Minähän tän sais silleen, että ylettyisikö tää jotenkin
esimerkiksi tohon. Laitetaan tää tähän. Mä saan sitä. Pitäis saada tää. Mä käännän nyt tän kameran näin päin tähän näin. Pesukoneessa. Hei, mun pitäis saada tähän nyt nippu. Onks meillä nippusteita täällä? Toisella nippareita. Mä en jaksa pitää tätä. Onks meillä vielä sydämellä se? Ei se mene, kun ei tuo no, puu. No onhan se vaikka kuinkaan. Tulee se vielä vähän se. Niin, mutta ei tää, tää ei tässä voi. Meinasin jo oikeesti menettää hermoni. Lirisee, lorisee akvaarioissa kivat sävelet. Minkälainen soundi täältä kuuluu, kun mä tulen tänne? Tänne juttelemaan. Tässä on varmastikin nyt sellainen hyvä ääni, studiotason high quality soundi. Miltä kuulostaa? Olenko minä pöntössä? Pöm, pöm, pö, pö, pö. Minä voisin oikeasti kutistussukkaa ottaa tähän itseeni ja mennä tuonne polskuttelemaan. Ai ai, siitä se lähtee. No koska täällä uiskentelee kalat? Mä haluisin tänne ahvenia. Mitä mieltä sä oot korjaanko mä sen yhden kameran, sen vedenavaiskameran? Mikä sieltä tuli sieltä Ylen kirpparilta? Yksi asia, että mä arvostan, että mun korjaa nämä seinät. Nyt, mitä tähän nyt siirtele sitten tästä enää? Niin. Koitetaan nyt, että mietin, että jos me vaikka haluaisin tiistain tähän maalle. Mitäs tää? Ei vuoda. Tää lukee jotain tekstejä täällä pohjassa. Saadaan 1000 euron kätkö, ei saa paljastua. Laitettiin se tonne seinän väliin. On kai sulla se 100 000 vielä, minkä sä sait siitä yhdestä keikasta. Ihan annoin sen sulle. Ihan alkaa jo odottelemaan sitä onnen ja ilon hetkeä, kun siellä polskuttelee iloiset kalet. Monta suotta sä akvaaria toivonnut? 50. Uh-huh. Ajattelen, nyt sulla on monta toivetta täyttynyt. Mm. Katovimme vettä. Oma ihana merinainen Kotkasta ja pikkuviljoja. Oot sen veikan, mitä löytyy? Sulla on sellainen bling bling tossa. Mulla ei ole edes bling-bling-paitaa. Tuossa poskessa. Ei mulla mitään pitäisi olla missään. Miten sä oot tehnyt sulla posketkin ihan punaista? Mä taidan käydä vielä ilta-ajelulla tänään. Saaks mä käydä? No et saa. Täältä ei voi liikuta. Ennen kuin on kaksi. Mä oon nyt tossun alla. Meinaat sä niinku kuvata koko täyttämisoperaatio? Vedetäänkö se nyt tappiin asti? Ei, koko tähän näin. Nyt se menee taas lukuun. Tähän asti. Puoleen väliin. Et mene! Hyvä tästä tulee. Tästä tulee parempi kuin pussille. Kulta, keittäisitkö kahvia? Muumeja. Ihana, kun saa katsella muumeja päivät pitkät ja... Niin, lähdetään kun muumeja kattelee. Ne juoksee tuonne vessaan, niin saa vessan otettiin. Eikö siihen voisi laittaa jonkun jutun eteen? Akvaarioon. No laitetaan tänne eläimiä.
Olisi kiva juontaa tällaisesta. Saisiko se isompaa akvaaria, että mä voisin juontaa lähetyksen niin kuin kokonaan tuolta köllien? Mitä? Saisiko sellaista kuution pönttöä kotiin? Niin. Mitähän sellainen maksaa? Siis onhan se isompi hienompi. Onhan se isompi hienompi. Kun mä luin mainoksessa luki, että enempi on parempi. Siitä se kuulkaas nyt sitten lähtee kohtapuoli. Akvaarioprojekti. Ja sit on muutamat kysellyt, mutta malttakaa nyt mielenne. Tässä on niin monta rautaa ollut tulessa, että tää on tällaista. Tässä on ruokailuhuone. Erikseen. Siitä on nyt tullut pyykkikuivaushuone, mutta täällä on kaikki niin sekasi. Mä oon tässä nyt vähän auttelemassa näitä hommia tässä, mutta tiistai pitää semmonen maalauspäivä, maalattais. Maalauspäivä. Sitten tota tuleeks tästä se punainen vai sininen? Rauhoittava väri tähän ja pintaan. Sitten me ollaan täällä sinisessä huoneessa. Aina. Ja ikuisesti. I love you forever! Että tällainen tapaus. Jos tähän laitettaisiin nyt siitä haukia ja lahnoja ja sun muit römpsöttimiä. Mitä sä pyörit siinä? Häh? Sulla menee pää sekaisin, kun sä pyörit ympyrää siinä. Älä pyöri. Tättärää. Ei se vuoda. Kyllä se ilmeisesti ihan niin kuin jees peli on, luulisin. Tarkentin vaan ikävästi nyt tonne. Kyllä tästä lähtee kulkaa liikkeelle.